Onpa vastenmielinen onkalo. Tonneko tässä nyt pitäisi uskaltautua sitten? Ei oo kyllä ihmisen paikka tällainen. Jatkuu tonne. Voi veljet. Morjes ja terveisiä täältä kansallismaisemista. Ollaan Pohjois-Karjalassa Kolin kansallispuistossa ja aika hienoltahan täällä näyttää, ei käy kyllä kiistäminen. Lähdetään sinne puiston vaellusreitille Herajärven kierrokselle, mutta pakko oli tulla tähän alkuun vähän ottamaan maistiaisia näistä kuuluisista maisemista, että sinne reitille olisi kyllä päässyt tuolta alempaakin, ettei olisi tarvinnut kiivetä tänne ylös. Mutta kannatti tulla käymään ja reissun päätteeksi palataan tähän uudelleen vielä ja käydään katsomassa ainakin sellainen luola sitten, joka on tuossa jonkun matkan päässä. Ja tuolla maastossa viivytään 2 tai 3 yötä sitten, riippuen siitä, että miltä se patikointi tuntuu, mutta 4 päivää on takaraja, että sen pidempään ei voi lorvia kuitenkaan. Lähdetään tästä alaspäin ja mennään sinne Herajärven reitille. Nyt on ollut tämmöistä hellejaksoa tässä kohta viikon ja tosi lämpimiä päiviä. Nytkin on joku 24 astetta lämmintä ja hiki valuu koko ajan tässä, vaikka rauhallisesti kävelee. Tähän päivään se helle sitten itse asiassa loppuu, että huomenna sitten pitäisi olla sateinen päivä ja 10 astetta lähtee iltapäivä lämmöstä pois, että joku 14 sitten maksimissaan huomenna, että aika erilaisiksi muuttuu toi keli. Ikolan Ahon kämppä. Toinen kuin varaustupa. Ei ole siis ovi auki. Se on tulipaikka sitten vieressä. Voisi hetken huilata. Kyllä toi lämpö vaan kummasti vie tehoja. Kohta voi kyllä ukkonen paukkua lujaa. Tuommoista siniharmaata pilveä työntää tuolta. Tota ryläystä kohti jatketaan sitten ja 6 kilsaa näyttäisi olevan. Siellä on joku kota ja näkötorni. Siinä Pitkosten alta juoksee pieni puro, niin en malttanut olla hörppäämättä pikkusen vettä, kun on niin kirkkaan näköistäkin. Myllypuro. Siinä onkin hyvä virtaus. Mä join tuosta nyt 2 mukillista, kun siinä on noin hyvä virtaus tuossa uomassa. Siitä edellisestä purosta mä otin vaan 2 hörppyä, kun siinä oli vähemmän vettä ja näin, että sitten jos se onkin huonoa se vesi, niin ei ole sitten maha täynnä sitä huonoa vettä, että se määrä on niin kuin vähäisempi. Mutta jos tuommoista harrastaa, niin se täytyy toki ymmärtää, että luonnon vesi ei ole koskaan sama asia kuin kloorattu hanavesi. Että siinä on aina X määrä jotakin bakteeria. Mitään syytä ei myöskään ole olla hysteerinen sen asian kanssa, että mulla ei ole ollut mitään ongelmia tuon luonnonveden juomisessa. Ja onhan ihmisillä nykyään myös ongelmia siinä, että ei ole niinku kosketusta niihin maaperän bakteereihin ja ei kehity vastustuskykyä. Kaikkia näitä tutkimuksia on myös tehty. Eipä sitä ukkosmyrskyä sitten tainnut tulla. Taivas on kyllä aika tummanpuhuva edelleen, mutta ei noista pilvistä toistaiseksi ainakaan ole satanut mitään vielä. Kello on 10:15 ja ollaan tämän päivän määrän päässä tässä Ryläyksen mäellä. Ja tässä on siis tommonen iso kota. Aika hieno tommonen uusi iso kota onkin. Mä näytän kohta tarkemmin minkälainen se on. Muuten tässä on sitten tämmöistä aika metsäistä ja tuolla yhdellä syrjällä on tommonen suon pläntti tossa, että riippumaton paikat on itse asiassa erittäin kortilla tässä, mutta mä katsoin tuosta ihan välttävän paikan, mikä on varmaan tampattu niin kuin telttapaikaksi joskus aikanaan. Että tää näyttää tosiaan siltä, niin kuin tää olisi ihan hiljattain jotenkin niin kuin raivattu tähän ja rakennettu toi kota tohon.
ihan niin kuin puiden väliin, vaan että ei näytä lainkaan siltä, että tässä olisi niin kuin pitkään jotenkin oltu ja kuljettu. Ja vähän sama fiilis tuli tuossa polulla, kun oli tosi raskas nousu tänne ryläykselle ja tosi semmoista niin kuin märkää juurakkopolkua. Ja se polku vaikutti jotenkin siltä, niin kuin joku olisi vaan punakynällä vetänyt viivan kartalle, että tosta polku, että tosi semmosia niin kuin hankalia nousuja oli siinä pari. Sitä sadettakin tuli sitten, että kun siellä kehuskelin, että ei näy sadetta, niin siitä ei mennyt varmaan minuuttiakaan, kun tuli vettä, mutta se virkisti ihan hetken. Sitten se jäi semmoiseksi niinku kosteudeksi ilmaan ja jotenkin niinku tosi semmoinen raskas ilma, että sillä kun nyt vaan tämmöisellä niinku ukkosta enteilevällä kelillä voi olla, että tosiaan se sadekaan ei niinku raikasta. Että se tuntuu niinku, että se kosteus jää jotenkin niinku ilmaan ja semmoinen keli, että melkein niinku kidukset tarvitsisi olla, että on jotenkin niin semmoinen kostea ja kuuma. Oli kyllä tosi hikistä hommaa toi patikointi tänne, että sieltä kolilta kun lähdettiin, niin sehän oli niinku loivaa alamäkeä. Ja sitten, no se oli varmaan niinku viimeinen 2 kilsaa sitten, kun se koko matka oli vähän alle 9 kilometriä sieltä kolin päältä, niin viimeiset 2 kilometriä oli kyllä tosi hankalat tähän tullessa, että hikoilin kuin pieni eläin koko matkan. Mä en yleisesti ottaen oikein mikään suuri teen ystävä ole, mutta jotkut tämmöiset perusteet kyllä menee oikein hyvin. Että on tämmöistä villimarja teetä. Tykkään tästä. Sinne vaan. Täällä puiden takana on sitten toi kota. Se on tosi uuden näköinen ja uuden aikaisen näköinen, että ikkunat ja kaikki. Ja tosi korkeakin. Tämmöstä. Designi on aika semmoista peruskotaa muuten, että tommonen laveri kiertää tuolla tuon seinustan ja sitten on tommonen raskas penkki tossa ja hormillinen tulipesä. Tosi iso kyllä. Tänne mahtuisi monta vaeltajaa kyllä ja sitten vielä jos olisi joku semmonen tilanne, että olisi tosi kova pakkanen vaikka, niin NS-hätätilanteessa tänne mahtuisi kyllä vaikka kuinka iso porukka, jos lattiallakin nukkuisi ja näin. Kello on jo yli 11 ja jonkun verrankin tuhraantuu aikaa tuossa leiriä pystytellessä. Alkaa valokin loppua, että on tää yön pimein hetki tässä pikkuhiljaa. Mä katsoin hiukan hätäisesti ton leiripaikan, kun tulin tähän ja nyt näin jälkeenpäin ajatellen olisi ehkä voinut pikkusen enemmän siinä kohtaa käyttää aikaa ja vaivaa, mutta kyllä mä kaikki kamppeeni tonne sain viriteltyä ja tarpin kanssa lähinnä tuli ahdasta, ei siinä muuten mitään ihmeellistä. Mä join teet ja söin pari leipää vielä, eli tankkausyötä varten pitäisi olla ihan kunnossa ja mä oonkin aivan rättiväsynyt, että kyllä toi tommonen iltapäivän mittainen hikoilu vie tehoja ihan kiitettävästi. Ja nyt on vähän semmonen niinku pehmeä ja heikko olo, että ei muuta kuin sitten vaan vaaka-asentoon ja huomenna toivottavasti sitten uusin voimin taas lähden tästä liikkeelle. Ei muuta kuin hyvää yötä. Tutut ja turvalliset aamupalat täällä, että vahvaa kahvia ja kaurapuuroa. Tossa on semmonen omenakaneli blåbandi ja sitten ihan tavallista eloveenaa vettä. Mä en olekaan itse asiassa aiemmin tiennyt, että mistä se tulee, kun sanotaan, että Koli on kansallismaisemaa. Ja Suomessahan on vaikka kuinka paljon hienoa järvimaisemaa ja vaaramaisemaa ja jossain Koillismaalla on upeita maisemia. Ja mä selvitin nyt tätä reissua varten sitten, että mikä juttu se on. Ja se tulee siis semmosesta, kun 1800-luvun loppupuolella on tavallaan niin kuin voimistunut tosi vahvasti semmoinen suomalaisuuden niin kuin ajatus ja on oltu tosi kiinnostuneita niin kuin Kalevalasta ja karjalaisuudesta ja kaikesta tämmöisestä niin kuin perisuomalaisesta jutusta. Ja täytyy tietysti muistaa, se aikakin on ollut hyvin erilainen, että Suomi on ollut Venäjän vallan alla, eikä niin kuin Suomi ei ollut vielä koskaan ollut niin kuin itsenäinen niin kuin kansakuntana. Että
se on silloin sitten ruvennut vahvistumaan se ajatus suomalaisuudesta. Ja sen ajan taiteilijat on sitten niin kuin Kolilla nimenomaan sitten paljon käynyt niin kuin tavallaan keräämässä inspiraatiota, ja se maisema ja se kaikki on sitten jollain tapaa niin kuin edustanut sitä suomalaisuuden ajatusta, mikä on ollut sitten muutenkin niin kuin vallallaan silloin. Aika mielenkiintoista kyllä, ja hyvin erilainen aika maailmasta varmasti, ja sillain. Siellä, mä en muista siis niiden taiteilijoiden nimiä nyt ulkoa todellakaan, mutta siellä on jonkun kirjoittama runokin sitten siellä Pirun kirkon luolassa, ja se kai näkyy niin kuin edelleen haaleena siellä seinässä jossain, vaikka se on tehty 1890-luvulla muistaakseni, että voitaisiin käydä katsomassa sitten, kun päästään taas sinne päin, niin katsomassa, että löydetäänkö semmoinen haalea teksti sieltä. Mä en ole ihan varma, miten sinne pääsee tai näin, mä en ole niin tarkkaan selvittänyt, että mä en ole mikään kovin innokas konttaaja tai ryömiä, että jos se on joku semmoinen pikku onkalo, niin se voi olla, että se jää käymättä, mutta mennään katsomaan, minkälainen se on. Sitten voidaan jatkaa eteenpäin. Kohti tuota Kiviniemeä mennään, että siellä on sitten se lossi lautta ylitys Herajärven kapeasta kohdasta, ja tuossa on nyt sitten jukareilun puolen kilsan päässä toi joku näkötorni, niin mennään katsomaan vähän miltä ne maisemat sieltä näyttää. Nyt tullaan reitin puoliväliin ja 10,5 kilsaa patikointia on siis täynnä tälle päivälle, ja kohta ollaan Kiviniemessä ja siitä sitten vaihdetaan Herajärven toiselle rannalle. Tässä on näköjään tällainen erittäin paloturvallinen tulipaikka. Sitten tässä on sauna. En tiedä millä systeemillä toimii. Tästä on näköjään 100 metriä tuohon Kiviniemeen, missä on joku semmoinen luontotila. Siinä on jotakin majoituspalveluita ja semmoista, ja sitten siinä on laavu, niin mennään katsomaan miltä siellä näyttää. Siellähän se koli näkyykin hienosti järven toisessa päässä. Noi vaellusreitithän erkanee tässä, eli jos haluaa sille pidemmälle 60 kilsan lenkille, niin sitten tässä kohtaa lähdetään eri suuntaan, mutta me mennään sitä 40 kilsan lenkkiä, ja siinä on lossiylitys Herajärven toiselle rannalle sitten, ja reitti jatkuu siellä. Meillä on siis puolet matkasta jäljellä. Kylläpä tuntuu hyvältä tuo nuotion lämpö. Ja oikein tervaspuuta vielä, semmonen hyvä tervaspuun tuoksu tulee. Tää laavu on tosiaan erittäin tuulisella paikalla, ja tuolta järveltä puhaltaa tuuli suoraan. Niin tuossa pihalla kun olin jonkun aikaa ja istuin, niin rupesi jo sormet palelemaan ja sillä lailla, että kylmettyy nopeasti kyllä tuulessa. Vähän tämmöistä häilyvää kesäkeliä nyt tällä reissulla, kun eilen oli semmoinen aivan totaali tukahduttava helle, ja nyt on sitten jotain hiukan toistakymmentä astetta varmaan lämmintä, ja aurinko ei ole paistanut koko päivänä, ja tuuli on semmoinen aika viileä. Tässä on näitä ruoka-aineksia nyt sitten. Täällä on kuivattua kidnipapua, kuivattua tonnikalaa, riisinuudelia, ja sitten sekaan tulee kantarelli, lämmin kuppi juomajauhe. Hyvähän tästä tuli. Ei tätä nyt ehkä ihan linnanjuhlissa kannata tarjota. Paitsi jos ne laitetaan ensin päiväksi kantamaan rinkkaa, niin sitten. Tässä on tätä luontotilan pihapiiriä. Tää on ilmeisesti tilauksesta niin kuin sitten käytössä, tai nämä palvelut täällä. Nyt on ainakin ihan hiljasta. Paitsi kissa tuli. Terve! Mistäs tulit? Terve, terve. Meilläkin on pari kissaa. Meilläkin on pari kissaa. Leikkaamaton kolli vielä.
Sillä sitten toiselle rannalle. Tämä onkin tuttu systeemi jo useammasta paikasta. Tämä on Lakkalan tupa- ja pihapiiri. Tämä on siis tässä kierroksen varrella. Tämä on varmaan sitten Metsähallituksen maita. Kohtuu hienolla paikalla. Tämä on muutenkin niin kuin tulisi johonkin eri maailmaan, kun katsoo näitä rakennuksia ja tätä miljöötä tässä. Mahtava toi aita. Huomenta vaan. Uuteen päivään on selvitty tälläkin kertaa. Eikä lainkaan hassumpi päivä olekaan. Tässä on tätä Ylämurhin vanhan kaskitilan miljöötä. Niin hienoa tämmöistä puolivarjoisaa aluetta tässä, vaikka toisaalta tosi avaraa, mutta noi puut on vaan niin isoja ja korkeita, että ne varjostaa kyllä myös hyvin. Aamu on tosiaan aurinkoinen, ei ole paljon valittamista. Mikään erityisen lämmin ei suinkaan ole, mutta siniseltä taivaalta aurinko paistaa. Mä mietin tuossa äsken, että talviaikaan sitä ei niin oikeastaan edes tajua, että mitä kaikkea kesästä kaipaa, mutta toi koivunlehtien suhina tuulessa on kyllä yksi, mitä mä oon kaivannut selkeästi, koska kiinnitän siihen nyt jatkuvasti huomiota tässä. Ja tosi niin kesäiseltä jotenkin kuulostaa toi suhiseva ääni tuolla. Eilen tuli käveltyä aika paljon ja tuntuukin kyllä jäsenissä, että riippumatosta kun nousin, niin oli ihan semmoinen puuukko-olo, että selkään sattui ja nilkkoihin sattui, että tuolla vaaramaisemassa siellä niin Herajärven toisella rannalla, kun siellä mentiin koko ajan ylös tai alas ja sitten semmoisia pitkiä laskuja paljon ja niissä kun täytyy jarruttaa koko ajan alaspäin mennessä ja näin, niin se käy mun nilkkojen päälle ihan kiitettävästi. Mutta joo, eiköhän tästä vielä vetreydytä sentään liikkeelle. Tästä on joku 10 kilsaa nyt kolille sitten jäljellä, ettei ole mahdottoman paljon enää jäljellä. Ja niissä kilometreissä oli kylläkin jotakin hämärää, kun siellä Kiviniemessä, missä oli se luontotila ja laavupaikka, niin sen piti olla reitin puolivälissä, eli sieltä piti olla 20 kilsaa kolille. Sitten kun mä jatkoin siitä eteenpäin, niin hyvin nopeasti tuli sitten jo viittaa, että ukko oli 15 ja siinä niin kuin muutama kilsa kyllä hävisi johonkin, että en tiedä sitten mihin ne hävisi, että onko reitin kokonaispituus kuitenkin sitten alle 40 vai onko siellä vaan välissä sitten viitat jotenkin sekaisin. Tai sekin on tietysti mahdollista, että mä oon sekaisin, mutta kyllä mä nyt mielestäni ihan oikein ne katoin. Nyt otetaan kamat selkään ja lähdetään ihmettelemään sitä Pirun kirkkoa, sitä luolaa, jossa on se vanha tekstikin seinällä. Jahas, täällä on bussikuormallinen turisteja justiin. Mahtuukohan sinne sekaan lainkaan enää? Täytyy tässä odotella tovia katsoa, että hälvenisikö toi väki tosta pikkusen. Siellä on siis 1 bussikuormallinen ja 2 henkilöautollista turisteja. Ja mä kävin siinä yläpuolella, siitä sitten jatkuu portaat jyrkästi alas, niin sieltä alhaalta kuului erittäin kova äänistä kälätystä ja siis semmoinen pesuaineiden ja hajuveden sekainen semmoinen haju ja ihan liikaa nyt kyllä tässä tilanteessa mulle. Mä oon ollut 2 päivää pelkkien luonnonäänien kanssa, niin tommonen ihmisryhmän metakka tuolle. Tässähän alkaa niinku syrjäytyä jotenkin normaalista elämästä. Viettää luonnossa aikaa paljon. No siinä se nyt taitaa olla. Onpa vastenmielinen onkalo. Tonneko tässä nyt pitäisi uskaltautua sitten?
Ei ole kyllä ihmisen paikka tällainen. Ei vitsi. Vähänkö hieno. Niin täältä on siis ulos pääsy. No eihän tässä ole sitten mitään hätää. Vitsit. Joo, voin kertoa, että ellen tietäisi, että tää on tämmönen yleinen paikka, missä käydään, niin en olisi kyllä välttämättä tänne tunkenut. Se on kyllä myönnettävä. Täällä on tällainen kylmä ja kostee, kalsa ilma jotenkin. Pääseeköhän tuolta järkevästi sitten niinku ympäri. Mut missä se teksti on? Vitsi, kun mä en ole nyt ottanut selvää etukäteen tarkemmin. Taitaa olla kyllä nyt aikamoista hakuammuntaa ruveta etsimään sitä tekstiä tässä, kun ei yhtään tiedä mistä. Vitsi, tuolla ylhäälläkin on erikoisen näköistä. Tästähän on se joku uskomus muistaakseni, että tää olisi vasta niin kuin joku eteinen varsinaiseen Pirun kirkkoon. Onpa jännittävää. Joo, aika kuumottavaa kyllä. Vähän sellainen olo, että jos mä potkaisen vahingossa joku kiven liikkeelle, niin sit lähtee joku semmonen hallitsematon ketjureaktio. Ei tää nyt ehkä ihan niin hatara kuitenkaan ole sitten. Ei vitsi. Tuolla tosiaan näkyy, niin kuin tuolla olisi joku iso onkalo tuolla päälläkin. Oi veljet. Tästä näkee välillä vähän ulos, niin voi lohduttautua sillä sitten. Sinne vaan sitten. Jos kerran 1800-luvun taiteilijatkin kävi, niin kai mä nyt voi jänistää tästä. Paitsi että tää loppuu tähän. Eiku hetkinen. Tuolla jatkuu ihan oma maailmansa. Sinne pitäisi kiivetä tosta niinku. Joo, olipas kuumottava paikka. Semmoisessa pikku tärinässä niinku vieläkin. Mä jätin tosiaan sit siihen, missä olisi pitänyt nousta semmonen 1,5 metriä niinku, ja sit uudelle tasolle, ja se olisi varmaan jatkunut vielä siellä, mutta sieltä kuului sit jo ihmisten ääntä taas perästä päin. Itse asiassa kun mä kömmin sieltä ulos, niin oli venäläinen telkkariryhmä vastassa. Kysyin, että pääsinkö telkkariin, niin se yksi vastasi, että no. Ei sitten. Joo, ei ole kyllä noi maan onkalot niinku meikäläisen mikään semmonen mukavuusalue, sen voin kyllä kertoa, mutta olipa jännittävää. Jotenkin voi olla, että tonne pitää joskus palata. Onneksi sain sen oman pikku privaattihetkeni siellä. Nyt tultiin tänne Ukkokolille, kaikkein korkeimmalle paikalle täällä. Onhan tää nyt ihan poskettoman hieno paikka. En kyllä ihmettele, että miksi ne entisajan taiteilijat näki jotakin kalevalaista mystiikkaa näissä maisemissa. Koli on muuten kalliota. Se ei olekaan mikään sorakasa tai irtokivikasa niin kuin tunturit pohjoisessa tai harjut muualla Suomessa, että Koli on ikivanhan vuoriston jäännettä ja se on ihan tiukkaa kalliota. Kyllähän tällainen maisema vetää mielen hiljaiseksi ja tässä tulee vaan ihmeteltyä, että kuinka kauniilta tuo järven ja metsän yhdistelmä näyttääkään. Tämä reissu päättyy tähän ja mun olisi aika lähteä kotimatkalle päin. Tänne Karjalaan palataan itse asiassa vielä tämän kesän tai viimeistään syksyn aikana, kun tullaan tutustumaan Patvinsuon kansallispuistoon, joka on tällä samalla suunnalla. Kiitoksia kaikille ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!